ihanan mussukka on. No Pasi on täällä. Nainen tänne pantavaksi. Ensin panis pottu ja sitten panis vieraho. No et vittu, enkö mä saa kialaria ollen? Voi jumalauta tota Pasi. Ihana poika. Turki! Pizza man! Pizza man! Hello, Scarface! What are you doing? Do you have weapons home? Pachukas or something? Let me guess, you are from Turkey. Oh yeah! Turkey potato boy! What joking? No joke, no pizza. Only for jail. You are going to jail. Don't you understand? Jail. Fresh. Do you think you get pussy from here? Do you think you get pussy? No pussy tonight. No pussy tonight. Anna mennä. Coming B coming tere and he B is taking honaja here. Here is from te do tere hole. And I put the flower here. Saa. So. And here. You see. Now. It's growing here. Now flower. En minä kyllä käytä korttia, mutta... Nää pikkukavereita on, annetaan nyt pikkukavereille sitten. Niin. Useimmat. Enempi pikkukavereille. Piti tuossa ihan ne avvas pistää. Halo, ja mitenkäs on, onko pillua tullut? Oletteko saanut pillu? Boy, eat you fucking bitch! Nyt kun vituutti niin paljon, että ei niinku mitään järe. Kyllä, että se on pelillä paskannettavakin. Minä yli muuta vittu verottia, kun se nyt meni. Nyt ilmoittakkeen verottialle, sossu vittu, ilmoittakkeen minne haluatte. Ne ei vaikuta minun tekemisiin yhtä mitenkään. Nyt ilmoitettu verottajalle, kun on tehnyt miljoonaa. Kultaset pallit niin naputtaa kannikkataa vasten, kun takkoa pännaa. Pitkälle saa siis tänne vähän safkaakin. Mehän oltais safkaakin laittaa tähän. Nyt meillä on haarukoita. Mistä se tuli? Ne, mut sinä saat sitten kyniettämään. Minä en tähän osallistu. Ole hyvä. Mistä se tuli tuo lintu? Ole hyvä. Oi vittu, minä sanon tuossa. Oi vittu. Kyllä se täytyy sanoa tämä minun tuuri, niin ei jumalauta nyt. Että tämmösiä huhuja kun kuuluu, niin minä en voi muuta sanoa kuin, että minun suusta kuuluu se tottus, ei mistään muualta. Ei kenenkään muun runkkarin suusta. Onko sorroja? Eikö sitä koetetta vittu sisälle tulla ikkunasta? Vittu nyt! Ihmeellisiä asioita. Mitä vittua? Koetteko sitä saatana oraava heitte kävylle? No. Mitä vittua nyt taas?